No niin, eli nyt mä haluan tämän mun tiedoston sinne 3D-printattavaksi. Ja sitä varten mä käytän tätä mun HiPolya. Ja mä tallennan tämän ensin uudella nimellä, että mä saan tämän, varmasti, että koska kohta heittelen pois tätä tavaraa tai sen sellaista, niin ei tule mitään mokia. Ja mulla on täällä tosiaan nyt tämä jalusta valmiina. Se on sopivan smoothi. Jos haluaisin jonkun vielä smoothata, niin voin mennä sinne geometriin ja subdividata jonkun muodon tuosta noin vielä kertaalleen. Niin tulee vielä smoothimpaa jälkeä siitä jalustasta. Ja muuten mä oon tähän tyytyväinen tähän projektiin. Tämä on toinen eri versio, mikä mulla oli edellisessä videossa, mutta sillä nyt ei ole mitään väliä tämän kannalta. Ja sitten seuraavaksi mä katson täältä, että mulla on niin kuin oikeat subtoolit, eli mulla on tää kaiken maailman low poly, ja mulla on näköjään kaksi tukkaa, kun tää onkin oikea tukka, ja täällä on jotain vanhoja tukkia ja sen sellaista. Niin mä tosiaan voin nyt, kun tää on omana projektina, niin mä voin heitellä näitä vääriä pois täältä, vaan deletoida, tai sit mä voin vaan järjestellä nää, toinen vaihtoehto, että mä vaan järjestelen nää siihen järjestykseen, että mulla on kaikki nämä, mitä mä haluan siihen mun printtiini peräkkäin. Koska nyt kun ne on peräkkäin, niin mä pystyn ne sulattamaan yhdeksi subtooliksi. Ja sen voi tosiaan tehdä niin, että silmät pois niistä, mitä ei haluta sulauttaa, ja klikataan täältä Merge Visible, niin mä saan siitä oman subtoolin. Toolin tonne. Tai sitten jos mä haluan tehdä sen tähän toiseen tooliin, niin sitten mä teen niin, että mä valitsen ton ylimmän, ja sitten mä alan sulauttaa sitä merge down komennolla näin, niin se menee tässä samassa klöntissä, niin yhdistää nämä kaikki subtoolit. Mulla on toi polyframe näkyvissä, niin näkyy samaan aikaan, kun se tekee niistä uusia polyframeja noista. Noin värit tuossa vaihtelee. Eli merge down täällä listassa se menee alaspäin. Ja nyt mulla onkin nämä kaikki tässä samassa subtoolissa. Ja sitten seuraavaksi, mitä mä haluan, niin mä haluan pikkasen yksinkertaistaa, koska me printataan näistä kohtalaisen pieniä, niin ei ole mitään järkeä lähettää tätä 2 miljoonaa polyä sinne printattavaksi. Se vaan tukkii sitten kaiken. Eli seuraavaksi, mitä mä haluan tehdä, niin mä haluan yksinkertaistaa tätä. Ja mä teen sen sillä samalla komennolla, kun me käytiin viimeksikin, eli me desimoidaan tämä. Mutta ennen sitä desimointia, niin mun on turha myöskään pitää näitä muotoja täällä erikseen, eli omina gruppeina, vaan mullehan riittää vaan tämä pinta, koska tästä tulee 3D-printti, niin mä haluan vaan tämän pinnan. Ja sitä varten mä teen tälle, ennen kuin mä teen muuta, niin mä teen Dynameshin tälle. Eli jos mulla ei ole päällä, niin sitten mä laitan sen Dynameshin vaan päälle, niin sille tulee uusi pinta. Noin. Ja huomaatte, että tuossa voin mennä tuon vielä lävitse, niin sehän sulauttaa siis nämä kaksi erillisiä meshejä, ja sitten nyt ne ei ole enää erillisiä. Näin. Eli tälleen mä saan sen yhdeksi klöntiksi tuolla Dynameshillä. Sitten tämän jälkeen, niin mä teen siitä vielä yksinkertaisemmin, eli nyt mulla on yksi pinta, kaikki on yhtä pintaa, katsotaan täältäkin vielä näin. Täällä on myöskin yksi pinta vaan, ne on eri polygroupeissa, siksi ne on eri värisiä, mutta sama asia. Sitten tämän jälkeen mä teen niin, että desimeittaan tämän, eli teen tästä vielä yksinkertaisemman, koska tässä on edelleen aika paljon näitä pisteitä. Ja mä menen nyt tänne Z-pluginiin, ja sitten mä painan eka pre-process current, eli tämän toolin, se laskee sille uuden se pitää laskea ensin se aloitus, noin, nyt se on laskettu, ja sitten mä pystyn sen desimeitata. Ja sitten mä mietin jonkun sopivan määrän, eli menen takaisin Z-plugin, ja sitten, tämä on siis Decimation Master valikossa, ja sitten mä katson, että kuinka paljon mä haluaisin. Voin tuosta vetää vaikka, mulla on nyt 1 000 000, niin mä luulen, että mä tuommoisella 150 000 ehkä ihan hyvin pärjään. Ja sitten, pisteillä tietenkin, 150 000 pistettä.
eikä polyä. Ja sitten mä klikkaan Decimate Current, ja sitten se desimoi sen. Ja sitten mä katson tätä, että näyttääkö tämä hyvältä. Eli Decimationissa se laittaa tänne, missä on paljon yksityiskohtia, niin pienempiä kolmioita, ja sitten muualle isompia, missä on isompia. Voidaan katsoa vaikka täältä pohjalta, niin täällä on oikein iso, kun siellä on ihan flättiä toi pinta. Noin. Ja mä luulen, että tästä tuli oikein sopiva. Tulee tarkka printti tällaisesta, koska mä en hirveän valtavaa tästä aio tehdä. Näin. Elikkä se on nyt desimoitu. Sitten seuraava vaihe on se, että mä muutan tämän STL-ksi, eli printattavaan muotoon, ja se onnistuu myös täältä Z-pluginin kautta, ja sitten täällä on tällainen 3D Print Hub, ja täällä on tärkein, että mä säädän tähän, että minkä kokoiseksi mä haluan tämän. Ja laitan tämän, meille varmaan riittää tuollainen 5-6 senttiä, niin mä laitan vaikka tänne vaikka, että 50 milliä, laitetaan 60 milliä, ja mä laitan sen vaan nyt samaan, kaikki samaan, niin se menee 60 millin laatikkoon, oli se minkä tahansa muotoinen. Ja sitten tämän jälkeen ei tarvi juurikaan muuta. Täällä pitäisi olla nämä nappulat painettuna näin. Ja sitten mä klikkaan tuosta Export to STL. Ja valitsen sille jonkun fiksun nimen, eli Heikka Head for Print. Ja sitten vielä 30.9. Yes. No niin, eli vielä pikkuinen muutos. Eli menen tänne alas Export Optionsiin. Ja en halua tietenkään kaikkia subtooleja laittaa STL:ksi, vaan haluan vaan valitut. Eli Export Options Selected, ja sitten nyt mä oon tyytyväinen. Eli koko tästä nämä laatikot valittuna, sitten Export Optionsista Selected, ja sitten voin klikata tänne näin, ja nyt annan sen nimen Heikka Head for Print 39. Noin. Ja sitten se on sinne napsahtanut. Katsotaanpas miltä näyttää. Silleen kauan meissä oli sen verran. Heikka Head for Print. Näin. Tässä näkyy. Tämä tulee olemaan ihan riittävä meidän tarkoituksiin. Näin. Yksinkertaista. Ja tämä sitten palautetaan sinne palautuskansioon.